Henri Jokiharju, mitä Chicagon mies tekee Hakametsässä perjantai-iltana? No meillä on All-Star Breakia ja Bye Weekia, meillä on 8 päivää taukoa, niin mä päätin tulla Suomeen nauttiin tästä ajasta. Ja kasvattiseura KV kiinnostaa niin paljon, että heti perjantaina ilta uudetaan jääkiekolle ja KVlle? No totta kai, kyllä se KV on aina ollut sydämessä kasvattaa seuran, aina kiva tulla katsoa. Mitä luulet silloin pikkupoikana, kun olet aloittanut KVn kiekkokoulussa? Oliko silloin jo mielessä se, että NRissä pelataan niin sitten isona? No ei, silloinhan vasta pelailtiin vaan ja nauttiin lajista, että ei siinä sen kummempia, mutta kyllä sitten vähän vakavimmaksi koko ajan meni ja meni, mutta ei siis silloin vielä KV:ssä ei oikein. Silloin vaan harrastettiin ja nautittiin ja oltiin kavereiden kanssa. Kuinka paljon olet ehtinyt seuraamaan tuloksia muun muassa Mestiksestä siitä, että miten KV:lla on tällä kaudella mennyt? No mä oon itse aika innokkaasti katsellut aina KV-tulokset, että miten siellä menee. Mulla on pari kaveria tuo kanssa. Vanhoja pelikavereita ja koulukavereita pelaamassa. Mä oon katsellut, että onko ne sitten tehnyt pisteitä ja miten niillä on kulkenut. Mutta kyllä mä niinku onnellinen, että KV on Mestikseen noussut tänä vuonna. Ja KV:lla ilman muuta on paikka Mestiksessä niin tamperelaisen kuin koko suomalaisen jääkiekkoilun kannalta? Totta kai on. KV on iso kasvattaja seura. Mun mielestä se on hyvä tamperelaiselle jääkiekkoilulle kanssa, että KV on Mestiksessä. Kuinka paljon tavallaan sinulle oli hyötyä siitä, että KV on todellakin monilaji seura. Täällä pystyy harrastamaan monenlaista ja valmennus on koko aika laadukasta ja monipuolista. Onko siitä nimenomaan ollut apua sinun kehitykselle? No totta kai, meillä oli aina hyvä valmennus KV. Meillä oli 98 ja 99 oli tosi hyvä valmennus aina, vaikka oma isäkin oli siellä pyörimässä. Mutta muutenkin oli hyvä valmennus ja kaikki, mulla on tosi paljon ystäviä kanssa, jotka esimerkiksi suunnistaa KV ja sun muita lajeja harrastaa KV, pelaa sählyä ja tälleen. Tosi laadukasta ja hyvää valmennusta. Mitä voisit sanoa nyt noille katsojille, jotka tänäänkin on tullut KV:ta kannustamaan? Miksi kannattaa Mestis KV:ta käydä seuraamassa? No se on ihan mun mielestä, että mulle se on ainakin teko aina ollut paikka sydämessä KV:lla ja toivottavasti kaikilla muillakin. Selvä juttu, kiitoksia ja tsemppiä sitten sinne ison veren taakse, kun sinne palaat. Kiitos paljon.